Funktio, englanniksi function. Funktio on hyödyllinen tapa säästää koodia, jonka on itse tehnyt. Koodia yleensä säästetään funktioihin, joista halutaan käyttää uudelleen samassa tai eri ohjelmassa, eikä sitä koodia jaksa useamman kerran kirjoittaa uudelleen. Esimerkki funktiosta on print, len, min ja float. Nämä mainitut esimerkit ovat valmisfunktioita, jotka löytyvät Python ohjelmassa. Lisää valmisfunktioita löytyy sivulta, joka löytyy siinä alempana videon alla. Funktioiden teko on helppoa ja kannattavaa. Kun tehdään funktio, aloitetaan sanalla def, nimi. Sen jälkeen kirjoitetaan, että mitä halutaan funktioon. Esimerkiksi, aloitetaan helpolla esimerkillä. Def, pistetään vaikka hello. Noin. Eli hello on funktion nimi. Tänne pistetään tällainen funktio print hello world. Hello world. Noin. Sitten halutaan käynnistää funktio, kirjoitetaan vain hello. Noin. Tuossa on se tulosta ulos, mitä siellä on. Otetaan pieni vähän vaikeampi esimerkki. Esimerkiksi def lasku. Eli lasku on nimi funktiolle. Numero on yhtä kuin int rav input anna joku numero. Noin. Sitten kertaa on yhtä kuin numero kertaa numero. Plus on yhtä kuin numero plus numero. Sitten tuossa on ulos print sinun numerosi on. Pistään pilkku numero. Tuossa on ulos print tulossa on ensiksi ulos numero. Tehdään tähän tällainen lasku siis. Numero, pistetään tänne kertaamerkki. Numero on yhtä kuin pilkku ja pitää muistaa pistää pilkut, ne ovat erittäin tärkeitä kertaa. Eli se kertoo vastauksen. Näet tarkemmin kohta. Numero pilkku plus yhtä kuin plus. Tämän jälkeen voin näyttää teille tulossa on tämä nyt. Se ei kirjoita ulos mitään. Sitten kun tämän kirjoitamme nousu tai lasku itse asiassa on sen nimi. Tekoitin seuraavan tulevan esimerkkiin. Lasku. Tässä oli välilyönti. Siinä ei saa olla välilyöntiä ennen laskua. Annetaan joku numero, vaikka 10. 10 kertaa 10 on 100, 10 plus 10 on 20. Sitten tehdään toista lauseella tällainen esimerkki, tällainen funktio. Sanotaan def nousu. Elikkä numero tai num on yhtä kuin int. Taas tällainen rav input. Ne ovat erittäin hyödyllisiä. Anna joku numero. Noin. Sen jälkeen kirjoitetaan num 1 on yhtä kuin num plus 1. Noin. For x in range
num1. Tulostaan ulos x. Katsotaan miltä se näyttää nousu noin. Annetaan joku numero. Annetaanko vaikka 10. Se tulostaa sen 0–10 sen. No, tässä tulostaa 0 sen numeron, mikä annettiin. Se +1 on sen takia, että se tulostaisi 9 normaalisti. +1 saa sen tulostamaan sen viimeisen numeron, joka on kirjoitettu. Pistää vaikka 20. Tuosta ulos 20 asti.